Meidän peli loppuu. Älä kerro ketä pelaa. Okei, nimikautta. RD. Okei. Anssi Kuikka. Voitto mielellä. Ja jos haluatte, media haluaa ketjumuutoksia, niin mä voin antaa tässä muutama. Koko jääkiekkokansa ykkössentteri Matti V voitaisiin heittää vaikka Ruotsiin. Ja sitten L. Hyssälä voitaisiin treidata Venäjälle. Ja ykkösmaalivahti, joka torjuu omiensakin laukaukset, eli Jurpilainen, voitaisiin laittaa Team Obamaan.